Elitarvittaiskaikiotain sovohyö. Tänään me pelataan vähän lisää Team Fortressia. Ja tänään mä haluan siis sanoa semmosen, tai nyt haluan sanoa, että äskenhän multa tuli video. Siis se video on oikeesti eilisen, jos et ole vielä sitä katsonut, niin se on... Mä kuvasin sen oikeesti eilen, mutta se tulee tänään. Ja tää video, tän mä oon kuvannut tänään, ja se tulee tänään. Joten, se on vähän outoa, mutta joo. Tää video on nyt, siis. Tämä video on nyt tänä päivänä kuvattu, milloin se tulee YouTubeen. Okei? No. Tänään mä haluun olla... Sniper. Vanha kunnon sniper ja kuten huomasitte viime videossa, mä sanoinkin varmaan jo, että mä varmaan viime videossa tai seuraavassa videossa tuun oleen toi sniper. Ja koska mä oon sniper, niin mennään lipun ryöstöön, koska siellä on kaikki parhaat paikat, missä voi snipata. Siellä on kaikki siis Turbineissa. Two Fortissa, Double Crossissa on se yksi paikka, joka on hyvä. Ja sitten Landfallissa, no siellä ei ole kauheasti mitään, joten Landfall olisi huono, mutta joo. Turbine tuli, joten nyt vaan siitä. Ja mä käytän tätä settiä, missä mulla on tää Bergensä. Mikä, mä en muista tän nimen. Sitten mulla on mä en muista miten se kirjoitetaan tai miten se sanotaan. Mutta joo, ja sit mulla on Darwin's Danger Shield. Mutta mä voisin sen nyt tässä vaikka vaihtaa. Jarateen. Vaihdetaan se jarateen. Koska mä voin vaan heittää tän ja sitten vaan alkaa luemään sitä naamaa. Jos joku tulee lähellä. Vaikka Razorback on hyvä, mutta mä nyt käytän tätä. Siellä ei muuten toi medic, joka kuoli. Tupäi. Mä en näe kauheasti ketään, joka itse asiassa edes tulee tänne. No, aina on oltava. Tuntuu, että joku on naisa. Nyt se tappoi mut Huntsmanilla. Ja mulla oli Huntsman, mut sit se... It just disappeared. Mä en tiedä, miksi se katsoisi, mutta se vaan katsoisi. Mä sanon ei. Mä en yleensä sano äänestyksiin ei. Paitsi silloin mä sanon joo, jos mä oon oikeesti nähnyt, että esimerkiksi is cheating. Tai jotain sellaista is balling. Mutta... Otetaan... Kelmin karjousi, koska mä en voi tehdä. Niin tää on mennyt mun yksi taktiikka. Eikö sä tehnyt damakee? Se ei varmaan oikeesti tehnyt damakee. No ei mitään. Noniin. Miksi mä heitin mun jaraten pois? En mä tiedä. No, otin mä heitin. Thank you.
se tappoi mut. Se oli... Okei. Okay. Se oli joku... Siis free to play? Ehkä. No, sen nimessä luki free to play. Jos ette tiennyt, niin mä en oo free to play. Mä en oo todellakaan free to play, vaikka mulla on kipus. Mä en oo free to play. Vaikka mulla on kipus. Uskokaa. Jos ette usko, niin ette usko. Don't you even try to shoot me. Yes! Mä tapetin. Ei mulla ole idea. Oh god, I have an idea. Oh god, I have a good idea. Sorry. But yes. Eikö toi oikeesti huomannu, et mä oon tässä? Oh, mä koitin nouskoupata. Miks mä koitan nouskoupata? Tai siis kuiskoupata, ei se ole nouskoup, kyllä mä tähtäis. Ei se näytä olevan free to play. Mä en usko, että se on free to play, vaikka sen nimessä lukee, että free to play. Mä en tiedä. Selkäsauna on muuten ihan sairaan hyvä scout weapon. Se on ihan... Varmaan yhtiä mun lemppareita. Come on! No. Ja mä unohdin sanoa mun viime videossa, mutta mä sanon nyt tässä videossa, että mulla ei taas toimi toi se. Siis mulla ei taaskaan toimi toi. Siis mulla ei taaskaan toimi toi webcami. Mä koitan saada sitä toimiin. Mä koitan saada sen toimiin seuraavaan videoon. Seuraavaan videoon mä haluan koittaa saada sen. Siis niin kun, että se webcam toimis. Katson... Okei, okay, ei mitään. Jop, jatketaan. Mun piti vaan katsoa tuossa yksi juttu tuossa mun... Mitä oli tuosta? Ah! Ah, se. Musta tuntuu, että... Joo, mä tiedän. Saanko? En saanut nouskouppia. En saanut ihan nouskouppia, mutta... Okei. Okay. Mä tein tämmösen asian, että minä... Mitä? Mitä se mätti? Come on! Se, toi käyttää tää Maxon, niin käyttää melkein samaa scout loadouttia kuin mä. Sillä oli limulataus siipeiliä ja maila. Mulla on limulataus siipeiliä ja toi mikä se oli? Atomisoja.
Se on vielä näin monta hirveä. Jossain kohtaa mä alan kuvaa videoita tosta, kun mä teen mun peliä. Ja joo, mä teen peliä. Ja mä teen aika moniakin eri asioita. Se peli on vähän niinku Team Fortress. Siinä on klasseja ja siinä tapellaan. Mut se ei oo ripoffi. Oo, se on jopa kahteen. Oo, se oli... Tälläkään! Mä kestin melkein osin tohon, mutta nyt mä oon kuollut. Onks se muuten... Musta on... Ei se oo Demonite, okei. Okay. Mä katsoin, että se oo Demonite, mutta ei se oo. Ainakaan mun mielestä. Ei se ollut mitään niinku shusheja. No scope. No. Ja mä arvasin, että joku olisi tehnyt tämän. Niin. Kyllä. Siis. Tän videon nimessä lukee varmaan jo, että nyt tuli eka nouskoop, sen takana on spy. Nyt. Mä koitan vaan vetää 360. Tuli mun. Oho. Hiilit kytkös sen. Kuuma kuolema. Mä en tiedä mikä ihminen. Ei kun niin se on se. Joo. Mä tiedän mikä se on. Mikä achievement. Montaks killi mulla? Kaks. No, ei se mitään. Mä ollaan nyt vähän häviöllä. Ja aika... mitä ihmettä? Yes. Tiedän, että joku meni. No, mä sanon ei. Okei, oli aika nousku. Mä koitan vaan nouskouppaa kaikkea, mä en tiedä miksi. Se on Black Fox, se on kyllä hyvä. Mä ajattelinkin, miksi ei sä kuole? Mut sit mä taisin, se on Black Fox. No, voittana sä! Meillä ei, ei. Tää ei oo nyt hyvä. Meillä melkein koko tiimi oli kuollut. Ainakin joku selvisi. Näin, me katkaistaan nyt. Mä vaihdan mappia tohon Tyvortiin. Mä kyllä tykkään Turbineista, Double Crossista ja Landfallista, mutta mä haluan pitää Tyvortia.
Mä kuvaan vielä jonkun verran. Okei. Joskus se nousee heti siitä suoraan. Läpäisikö tän? Läpäisikö tän? Noniin, nyt se alkaa lakaa. Joo, siinä oli pieni hiljaisuuskohta. Läpäisikö tän? Läpäisikö tää? Noin! Noin. Nyt päästään. Siitä. Sniper ja no niin. No nyt lähdetään. Se oli lähellä. Okei. No niin, nyt on takaisin. Oli pieniä teknisiä ongelmia. Ja näin. I'm a no-scope everyone. Tai no, ei no-scope. Mutta se no-scope ei oikeesti olekaan. No-scope master 2017. Oh god. Joo. Okei. Mä en ajatellut tuota. Näköjään tässä kävi asia, mitä mä en ajatellut. Siinä on joku. Mä koitan vielä kerran. Ja sit mä lopetan tän videon. Jos vain. No. Vihainen. Okei. No. Sitten se lohi on vihainen. Okei, koitetaan nyt. Tuli aikamoinen no-scope. Äsken siis. Okei, taas oli pieni hiljaisuus. Jes, me saatiin se sievattua. Jes. Ootakais hetki, mun pitää tehdä yksi juttu koneelle. Hetki pieni, mun pitää pistää tämä kone laturiin. Ja noin. Oh no! Oh no! Nyt. Mä käyn hiljaisesti täällä. Noin, jes! Ja... Okei! No... Niin kuin mä sanoin, tän elämän jälkeen mä lopetan tän videon.
huonotessa pelissä. Mutta kuitenkin kiitos, kun katsoit tämän hullun kurisen videon, jossa oli mun eka no-scope. Viime Team Fortress 2 video, viime Team Fortress 2 videossa mä sain ekan huiskoopin, niin mä sain mun ekan no-scope. Ja kommentoikaa, mitä mä voin tehdä, mitä mä voin pelata. Ja niin kuin niin sillain. Ja siis tilatkaa kanavalle sitä, että on vielä tehnyt, niin te näette mun videot heti, kun ne tulee. Ja ei kai mulla ole enää muuta. Eli kiitos, kun katsoit, nähdään seuraavassa jaksossa. Se olisi moikka, moi!